No niin, kaikki valmista. Sain Hiron lehdistä tilaisuus Salohalli paikalla. Niin tietenkin, ensiksi ottelun lopputulos oli Vilpas Kataja Basket 87-80. Ja paikalla pelaajista Aapeli Jalainen, Tim Coleman ja valmentaja Juha Steen ja Ville Tuominen. Aloitetaan Aapelista, eli tasainen matsi. Lopussa kuitenkin Vilpas parempi. Mihin peli sun mielestä ratkesi tänään? No meillä oli siinä tokan puoli ja alku oli vähän huono. Vilpas pääsi vähän karkuun, sitten me onneksi ruvettiin pelaa paremmin tai oikeastaan ruvettiin pelaa kovempaa. Et nostettiin meidän intensiteettiä ja sitä kautta saatiin stoppeja ja päästiin vähän juokseen meidän peli avautui. Taidettiin päästä tasoihin, jos en ole ihan väärässä, tai ainakin tosi lähelle. Ja, mut sit, Salo siinä lopussa teki pari kovaa koria ja me ei saatu palloa pussiin ja siihen sit loppujen lopuksi oikeastaan niinku kaatui. Et, niin, tänään pallo pomppi vähän enemmän Vilpalta. Miten teidän peli on muuttunut Jamari Wilsonin tulon jälkeen? Me ollaan mun mielestä pelattu paremmin joukkueena, että tietysti nyt tullut häviöitäkin, mutta mun mielestä me ollaan pelattu hyvin. Valitettavasti se ei ole tällä hetkellä vielä riittänyt voittoihin. Pitää toivoa, että se riittää vielä voittoihin tässä kauden lopussa. Mutta mun mielestä se, kyllä tietysti kun on Jamun kaltainen niin tosi kokenut pelaaja, niin kyllä se niin kuin huomaa siellä kentällä, että on yksi pelaaja lisää, joka niin kuin, jolla on kokemusta ja niin edespäin. Saapelille kysymyksiä. Jollain siirrytään Timiin. First, congratulations. Second time player of the month. Thank. Today's game. Tough game. It's a tough game. I mean, we were shorthanded. Foul trouble. But it speaks volumes to the type of team that we have. You know, we have a lot of pieces here. We have a lot of talented guys, and despite being shorthanded and even some guys, you know, Hanka, our point guard, fouling out, you know, we were still able to pull it out, so. Do you have to play point guard, too? How was it? You saw me. I was exhausted. But whatever I have to do then for the team to win, so. Okay. Timi, thank you so much. Thank you, players. Thank you. Sitten siirrytään valmentajia. Juppele, niin tietysti onnittelut ensiksi uudesta bestistä, minkä teit. Eli kesäkuussa hommat vähän muuttuu. Millä mieli valmentaja on pelin jälkeen? Harmissaan, kyllähän tämä olisi niinku ollut hyvä paikka Vilpas täällä kaataa, kun Vilpalta puuttu entistä enemmän miehiä ja aika lähelle päästiin ja lähelle lopussa johdettiin ja sitten se siinä lopussa. Sitten me heitettiin muutama ohje meille muutama virhe ja Vilpas sitten niistä rokotti ja täytyy ihailla miten Vilpas pelaa. Se on niinku ihailtavaa mikä on se kurialaisuus ja työmoraali ja se miten ne siinä joka jätkä koittaa koko ajan tehdä myös vieruskaverit paremman ja se on ihailtavaa. Niin kuin Abeli sanoi, meillä toinen puoli aika katastrofa. No, eka puoli aika molemmat isot virhevaikeuksissa. Toinen puoli aika oli aika myös selviytymistä siinä ja sitten puolen jälkeen tarkoitus nyt päästä niinku uuteen iskuun ja aivan katastrofaalinen. Ekat 3-4 minuuttia. Näytti, että katketaan täysin. Onneksi ei, vaan sit sen sijaan, että oltaisiin katkettu ja alettu mussuttamaan syyttelemään, nostettiinkin työmäärää ja pystyttiin itsemään enemmän likoon ja sitä kautta päästiin pelaamaan voitosta. Ja niin kuin Opeli sanoi, se olisi voinut pomppiakin se peli meille tossa vielä, mutta tänään ei sitä ansaittu. Että tuo työmäärä kuin viimeisen 15 minuutilla ja sitten viimeisen pari minuuttia vähän lisää järkeä ehkä siihen, että helpot virheet sieltä pois, niin sitten nämä pelit alkaa myös
kääntyä meillä näitä kovempia jengejä vastaan. Tai voi kääntyä meillä kovempia jengejä vastaan. Että. Pitkä kotimatka. Jatketaan saman tien Ville ja sen jälkeen molemmille. Ja Moni McNeese otti aika tärkeä hyökkäys levypallon lopussa. Joo, siihen nähden, että hän ei päästynyt aamulla pystynyt niin kuin päässyt sängystä ylös, että oli niin kuin, mitä saa sanoa, hän oli sairas. Ja ihan niin kuin sanotaan, että kun hallille tuli, niin kävin katsomassa, että näyttääkö siltä, että se on oikeasti tolpi. Kyllä pelaaja haluaa pelata ja se on niin kuin hieno juttu, mutta kävin katsoa, että onko se nyt silleen tolpilla, että sen uskaltaa tuonne kentälle heittää. Ja sanoi, että tuntuu ihan niin kuin paremmalta ja että pystyy vetämään. Ja eihän hän nyt niin kuin parhaimmillaan ollut tietenkään, mutta hän pelasi 29 minuuttia ja otti tosiaan sen pelin voittaneen hyökkäyslevypallon. Että kyllähän niin kuin Juppe tässä sanoi, niin tässä joka jätkä niin kuin ajattelee joukkueen etu ja painaa hommiin niin kuin ihan täysin joukkueen eteen ja tekee kaikkensa, että me voitetaan näitä pelejä. Kyllä tässä taas yksi aika iso luoti väistettiin, että tällä rosterilla saatiin nyt tällainen voitto raavittua ja just nimenomaan, että Henkka Kantonenkin sit virhevaihkauksessa meidän ainoa niin kuin luonteva pallonkäsittelijä, luontainen pallonkäsittelijä tässä, niin kyllä tämä nostan taas hattua meidän jätkille, siis on kyllä fantastinen joukkue meillä kasassa, noin ihan mahtavia jätkiä, ketä tuo painaa ja toivotaan nyt, että saataisiin, että nämä vastoinkäymiset jossain vaiheessa loppu. Siis en niin kuin taas tykkä sitä väärin, kyllä tässä niin kuin pelataan ihan älyttömän hienosti ja jätkät hoitaa homma kotiin, mutta on tässä kuorma on aika kova, niin kuin ehkä tuossa Team Coleman olemuksesta näkyy, että kyllähän on aika kovilla tässä nyt koko ajan. Mikko Koivisto, 30 tänään 6/7. Joo, mä sanoin tuossa haastattelussa, että Mikko on nyt nostanut profiiliin tämän vuoden puolella, kun muut kokeneet pelaajat on ollut sivussa, niin ei pelkästään se, että miten Mikko on pelillisesti nostanut tasoa, sehän on tietysti tuossa terveydestä paljon kiinni ja näin, mutta se, miten millaisen johtajan roolin Mikko on tässä joukkueessa ottanut ja kuinka hän on niin kuin nyt on ihan aidosti meillä johtaja ja hän pitää homman kasassa, että Mikko on niin kuin roolia kasvattanut, siis ei pelkästään pelisti, mutta myös kentän ulkopuolella ihan maagisesti nyt, kun tästä on nämä muutama muu kokenut jäänyt sivuun, niin kyllä niin kuin, ei se, millaisen uran hän on tehnyt, niin ei se ole ihan sattumaa. No minkälaisen rosterin toiveissa saataisiin Lahteen lauantaina? Osaatko yhtään veikata tässä olla? No sen mä nyt pystyn tässä sanoa, että siis Tobin Carberry nyt koko pläni on ollut silleen, että toi Lahti-peli oli se, mitä me on tässä nyt tähdätty ja kokeiltiin tuossa alkuviikosta, hän treenasi mukana, mutta ei luottanut jalkaansa vielä niin paljon tai alarajansa vielä niin paljon, että olisi lähtenyt niin kuin, että ei me laiteta häntä ennen kuin hän itse kokee, että hän pystyy tekemään kaiken täyspainoisesti, niin emme hän tuonne peliin laiteta. Ja toivotaan, että nyt tässä muutama päivä vielä lisää, niin että ollaan ainakin lähellä, että saataisiin Topin mukaan. Että näistä muista, nämä on sairasteluita ja tällaisia, niin näihin en osaa sitten sen enempää sanoa. Sitten lehdistä kysymykset. Jos Juppe on sanonut, tietysti viime vuotta sitä jamujuttua aina selittää ja tänään taas tuli hyvin takaisin, tuli isoja menetyksiä siinä kolmannen jakson, mutta kuitenkin niin on ottanut teitä reppuselkää aika hyvin tässä kuitenkin. Jos ajattelee, kuinka kauan sinä ehtinyt joukkueessa ollaan. On, joo, kyllä. Ja vähän niin kuin mitä Koivari on tehnyt tuolla heillä nyt, niin sama jamu tekee meillä tuossa arjessa koko ajan. Se on tietenkin tosi, se on niin kuin, sille ei ole arvoa sille hommalle, mitä se niin kuin siinä tekee. Ja kyllähän tänään oli, kun Pemi ei pystynyt pelaamaan, niin oli vähän isot minuutit ja välillä oli vähän liian pitkiä pätkiä, mitä pelutin häntä. Siinä on minä tehnyt virheitä, että siinä tuli, välillä meni liian pippuun mies, mutta hienosti hän nosti tasoja ja toi on osittain myös itse meitä tuohon peliin kiinni, mutta ei mitään. Kyllä mä varmasti saadaan vielä hänet paremmin tuossa sisään tuohon, niin varmaan se helpottaa meidän hyökkäämistäkin vähän, kun kaikki jätkät on samalla sivulla tuossa entistä paremmin jossain vaiheessa. Oliko muuta? On 20 minuuttia kirjoitusaikaa. Sitten lopetetaan. Kiitos.